Oletko kuullut puhuttavan Muumilaaksosta? Joka talvi se peittyy syvälle lumeen ja kaikki sen asukkaat nukkuvat talviunta. Tuossa on Muumitalo. Ja tässä on Muumipeikko, meidän sankarimme. Täällä nukkuvat Muumipappa ja Muumimamma. Tämän pikkuisen nykerän täytyy olla Pikku Myy. Ennen kuin tarinamme voi alkaa, meidän lienee parasta antaa kevätauringon paistaa, jotta se saa herättää Muumitalon väen.